niin. Truppee. Käännetäänkö? Mites nää? Itse asiassa näitä pitää, tuo on vaan nyt aika kova tuli, mutta pitää vähän kääntää. Ja se on meillä tässä päivä kääntömahdollisuutta. Niin. Pannaan sinne ja vähän lämmityttää. Ja... Joo, tässä tämmönen kotasysteemi, niin avotulella lämmitellään muurikka systeemillä. Kuvaappas sieltä vähän tuon oluen. Ai sitäkö? Oluen voimana. Sitäkö se pitää tuoda, kun sehän on tullut. Mennään vähän sitä valoa tähän, kato, samalla kuvaaja ja valomies. Valomies on eri mies. Valopää, katsos täältä. Oho, se olikin semmonen johdon päässä oleva. Joo, kyllä. Katsoppa. Se vaan tuo avo tuli ja... Siellä pihvi paistuu ja pekoni tirisee. Tässä kun aamuun asti väijytään, niin... Äkkiä saattaa suu olla makonen. Pannu tyhjä. Siellä on pekoni, herkkusieni, sulatejuusto. Sitten on muutama lilleen mahdollisia huippupihviä, mitä siellä onkaan. Ne on huippu tommosia prikadelleja. Hevosen lihapihviä. No nimenomaan kun mä niitä tilasin, niin näissä ehkä 0,5% saattaa olla. Niin, joo, se on sitä nykypäivä. Ja sit jos et halua hevosen lihaa, niin saattaa olla se 0, silti. Että tää on silti saat. Tässä on ehkä jotain juutalaisen nenää ja sitten vähän neekeriposkea ja jotain pieniä semmoisia sattumia aina, mistä päin maailma aina tulee. Ai että, katsokaas tätä. Sieltä se pikkuhiljaa alkaa kypsenemään. Kyllä se vaan sitä herkkua on. Se on ihan moni ei tiedäkään mitä täällä on tarjolla tänään. Tässä välillä vähän sivu, kun on niin sen verran isot liekit tossa. Vähän sivu, että otetaan tästä sit vähän niin ettei liian, näytetään, kato. Liian ja vähän aina käännellään näitä ja väännellään. Niin... Pihvit, jos olet kerran kääntää No, nämä on jauhispihviä, näitä käännellään välillä niin paljon kuin tarjous vaatii. Että... Kyllä aika hyvän näköistä on tuo pihvi tuossa. Kerrankin vaikka käännössä. Niin on se käännettävä ainakin monta kertaa. Ainakin kerran, jos se on. Kyllä näitä voi kääntää. Nämä kohta voi ja pihvit siirtää tänne laijoille, mutta pysy lämmönä. Sennissä menee vielä ainakin puoli tuntia. Kyllä. Se on pausin paikka. Otetaanko huikkatauko? Näin ilman muuta. Nyt olemme peittäneet heidät polkkarilla, että saadaan myös... Tuo volio piilossa nää meidän me rautetaan sen verran. Hyvältä näyttää. Vähän pitää peittää, että saadaan myös tämä pekonin yläpinta kypset. Käännettiinkö me ympäri niitä olla? Ei sieniä käännetty, me pihvit äsken käännetty. Niin just. Ja kuuma pannu ja rasva, niin sormille aika hupaa. Koirat siellä huutaa. Tai siis toinen. Pörö opa hiljaa, mä pannu. Mä makko. Pistetään taas sinne tulille. Avotulilla tehdään tää homma. Pörö hei, mees nukkuu. Kohta joutautuu. Enää palaa, jos sen paikkaa nuotiin. No on täällä varmaan hyvät tuoksut, mutta ei se sulle. Paljon kuuluu sulle.
Mites tää meidän toinen potilas? Se makaa siellä. On niin kuin ollakseen. On kuin tiimoinen. Nyt pieni paussi taas. Nää on tämmösiä pikkuhiljaa valmistuneita.